Olen Vesa Kaipia, toimin Etelä-Karjalan jätehuollon biokaasulaitoksen laitospäällikkönä. Vastaan biokaasulaitoksen ja tankkausasemien toiminnoista ja olen ollut tässä 2019 vuodesta. Biokaasulaitoksessa on 2 eri linjastoa. Toisessa linjassa on biojätteet ja toisessa puhdistamolietteet. Tämä mahdollistaa muun muassa biojätteistä valmistamaan luomukelpoisia maanparannusaineita. Biokaasutuotanto kestää meillä biojätereaktorissa noin 60 vuorokautta ja puhdistamolijetereaktorissa noin 30 vuorokautta. Puhdistamolietteistä voi tehdä 3 erilaista tuotetta: nestemäinen, kiinteä ja neste-erottelematon maanparannusaine. Ville Laapio, viljelen Kakkolan nimistä tilaa. Tilallamme viljellään vilja-, öljy- ja valkuaiskasveja. Peltoja lannoitetaan moniravinteisilla peltolannoitteilla. Ne annetaan kylvöyhteydessä keväällä tai syksyllä. Paikallinen kierrätyslannoitevalmiste on hyvä lisä tulevaisuuden lannoitus- kautta maanparannusainevalikoimaan. Ainakin se lisää orgaanisen aineksen määrää maaperää ja sitä kautta parantaa viljelyvarmuutta. Ja pyrkimyksenä on tietysti tulevaisuudessa vähentää mineraalilannoitteiden käyttöä ja sitä kautta saada maanviljelyä kestävämpään suuntaan. Lisäksi se antaa työtä paikallisille yrittäjille kuljetuksen kautta levityksen muodossa ja on se hyvä, että paikalliset ravinteet jää paikallisille pelloille. Meille on tärkeää saada raaka-aineet jatkojalostettua paikallisiksi maanparannusaineiksi. Kiertotalous on toimintamme ydin.